Tää osaa poseerata. Oi että. Se on hirveen iso vaan. En mä tuon selkää uskaltais mennä. Tein mä huomasin, että tossa on tuonne aura. Onks toi nyt se aura, millä sais sen Santeren tuuletuksen tänne? Mä oon ihan märkä jo. Nyt täytyy varmaan... Pitäisikö toi skootteri ottaa ja... Paaska. Lennetään. Lähetään uimaan. Tervetuloa!